Kuinka laaja hanke täällä on käynnissä? Me kaapeloidaan täällä Muuramen Paavalivuoressa ja reitti jo 3,5 kilsaa, kaapeli asennetaan 5,5 kilsaa uutta kaapelia. Millaisia työvaiheita siihen kuuluu? Elikkä ensimmäiseksi aletaan suunnittelee, täytyy luvitukset sun muut hakea ja asiakkaita informoida, että me tulemme teidän maillenne työskentelemään, jne. Ja sitten täytyy tietysti tarvittaa kuvat sun muu materiaali, tehdä valmiiksi työkuvat, luvat, ns. Ja toi, sen jälkeen tilataan tarvittava materiaali. Ja sitten kun heti kun saadaan materiaali, niin lyödään kauha maahan ja aletaan kaivamaan. Ja siitä jatketaan kaapeliasennuksilla ja muuntamon asennuksilla. Ja sitten sitä verkkoa otetaan koko aika samalla pikkuhiljaa käyttöön, että tullaan niinku, silleen niinku rytmityksessä toistemme perässä sitten. Mitä hyötyä tästä on asukkaille? Elikkä tää vanha verkko on tullut käyttöikänsä päähän, me täytyy se saneerata. Ja sitten myöskin kun asennetaan näitä uusia kaapeleita tonne maan alle, niissä on paremmat suojaukset yömässä. Ja niitä ei tosiaankaan tarvitse niin kuin pelätä, että puut kaatuu päälle, niin se on säävarmaa. Milloin täällä on valmista? Elikkä kun olemme kaikki työt niin sanotusti saaneet päätökseen, eli kaivutyöt, kaapeliasennukset, sähkötyöt, purut, ja loppusiivoukset yömässä, niin syksyllä 2014.